So what do we have here? We like have tre jobben. Två Tre är jobb. det slann and one är det Bentley. No, men ne tekee slaikat. Hei sinä, sun äiti, se on mun äiti myös. No, okay. Just näin. That makes you my brother. From another mother, never knew how much I love you till I started picking this man. Ha. Oh. Okei, okay, otetaan tää sitten. Das vidan ja Dr. Jones. Yeah. Mikä keikka tää on? Aivan, tää on tää keikka. Hyö un jobbari, du kan spela via slai. Apua. Miten me tästä sitten pitää? Muistat sä ekan kerran, kun me pelattiin tässä, mä oltiin silleen, mitä vitsiä tässä pitää tehdä? Niin, se oli ihan sairasta. Mä oltiin silleen, me ikinä tullaan päästä tästä läpi. Mut sit me oltiin silleen, päästä meidät pois! Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles. Sankarinne vihreät, anta palaa. Jimmy ja Noda, hit me. Juostaan, eikä meinata, eikä räjähdetä. Ja olla. Normally fabulous. Ai. Täältä pitää mennä. Minä olen Usain Bolt. Sä vitsi menit niinku valoon, josta kukaan ei niinku... Mistä? Mitä? Mät on. Hui! Mitä tähän oli kyllä? Mä olen näköetäisyydellä maustemyllystä. Mitä sitten? Ai sä oot? Siis kaikki on aina susta vai? Mikä se oli se mylly? Myllynpäräs. Tuhotaan myllynpäräs. No, but they have so delicious cookies. We make better cookies ourselves. And then we sell them in fucking fuck price that everyone will buy them because they are rich as bitches. Paitsi kukaan ei ole rich bitch. Except everybody. Pannaan Instagramiin pieni kilpailu. Tai siis joku mainostus pystyy pannaan joku... Tunnettu jätkää pistelee niitä jakoa ja sitten kaikki haluaa sitä. Joo. Tai kaikki tekee silleen niinku niiden unicorn-laittien kanssa silleen, mä haluun noita testaukseen, pistäkää, tulee, kattokaa direkti, paljonko noi maksaa, onks noi kunnon röökejä, onks noi sähköä, onks nois terva, onks nois nikotiin. Sitten mä oon silleen, voi vittu jätkät, menkää nyt katsomaan sieltä nettisivuilta niinku ihan oikeesti. Mut kaikki on tyhmiä. Niin. Tervetuloa ensinkin. Tolla on kimaltavaa takapuolessa. Kun sä sanoit, että vois laittaa jollekin tunnetulle tyypille niinku instas, niin se mun tuli heti mieleen yksi, joka niinku varmaan ottaisi heti. Nyt mä sanoin, että sä teet kuka. Koska se on silleen loukkaavaa, mut sit taas toisaalta oli helvetin hyvää promoa. Tai sit sä taas kunnon paska myrsky. Niin, sit mä taas vaan silleen elämä jou. Tyyntäinen paska myrsky. Niin. Ja me kyllä olimme niin rauhallinen kanava, mutta sitten tuli Jan! Ja räjäytti pankin. Mitä? Mutta me ei siitä saatu pleikkaria vasta. Niin. Elämä ei ole reilu meille. Ei ole. Ei ole. Juokse senkin tyhmä. Hui saak. Issi, mä lopetan. Sä mä saan sen. Jaa. Niin. Oi. Senkin tyhmä eläin! Slai, mä lyön sun. Auts, Bentley, joku löi minua. Älä hulluja puhu. Eihän sinä kukaan voi lyödä, kun siellä ei ole ketään. Onhan täällä näitä sarvikonoja ja muita. No ei se haittaa.
hiljaa ja kuolla. Ehdinhän minä? Olenhan minä tämmönen luikkujalka. Slam your ballerina. My ballerinas don't. Edits. Olen parras valoissa. Jipii. Jipikai jäi. Älä räjähdä. Äkkiä juomaan vettä! En ole nähnyt tuota tynnyriä ennen, mutta antaa nyt olla. Hitto, miten kuumottavaa. Nyt te kuolette kaikki. Mitä öit? Selkänne. Miten se sai tietää noin nopee? Ehkä siinä on uusin iPhone ja siihen joku sovellus. Voi olla. Ai India. Ai India. Wow! Äsken mä luulin, että tässä on niinku semmonen lappi, millä pystyy niinku slidaamaan silleen. Oliko tääkin slidaamaan? Niin, niinku silleen. Niinku liukuvaan. Niinku siinä yhdessä pelissä pystyt tekemään jotain muista mikään. No kyllä tossa on. Rakettiin kengää juoksuun. Niin kun tarkoittaa semmoista, että sä pystyt niinku liukumaan silleen ja sitten hyppäämään sen jälkeen vielä. Mm. Jos oli vissiin Crashissa se juttu. Niin. Kun se niinku liuku perseelle ja sitten hyppää niin. Silleen. Pää kiinni senkin torvisuolu. Eihän täältä pääse mihkään, Bentley, soita poliisit! Mä aina vien sitä kohtaa, kun sieltä ei päässyt mihinkään tai tohon, niin kuin, tohon jutun päälle. Bentley, missä mä voin muuntautua suks? Älä sinä aloita. Olisi niin paljon helpompaa vaan niin kuin vaihtaa valikosta silleen hahmoa. Niin kuin, miksi pitäisi juosta takaisin sinne taloon? Koska realism! Koska puhuvat elämät ei ole tarpeeksi. Ja. Haha. Kiellettyjen maustekasvien myyminen on kielletty silleen. Pääsin ton ylös. Siis minkä takia ne kepit ei ole tässä silloin, kun niitä tarvitsis. Minä pääsin tonne. Sovitaanko ne mennä sieltä puiden kautta? Perkele, mä rikon sun pullokostit ja sun maitot, mikä ikinä oli. Nyt ei saa rasaa maito. Ei saa lemma maito. Ai ai ai, kävin suikussa. Olen suikussa! Se oli kyllä kylpy. Ihan se ja sama slajon eläin, se ei ymmärrä näistä asioista. No, kun se saa edes kirjoittaa se. Se on Mado Tomato. On siinä kyllä hieno mies. Kuka? Tuo sarvikuona. Millä perusta? Sillä, että sillä on kunnon rystysperkele tuossa sen sormittimessa. Now, how do we get up there, like gents? Kai meidän täytyy edelleen vaivautua. Jep. Voi, kuka teki vielä lennä. Niin. Slai, olet poliisin armoja. Antaudu, tai ammu me sinua selkään. Etimään. Slai, sun piti ottaa tosta pitkästä kepistä. Mikä toi edes on? Sä näette jotain madolta, joka on kuollut ja jäätynyt paikalle. Se on liani. Kun se on penkki, niin kuin pienen vauvan. Pies. Näkee ne tosi niin kivoja ulkoasultaan. Niin. Liiga! Miten sä voit tilata jotain, mikä ei ole sun ihan oikeesti jätkä? Nyt vähän aivoi peliin.
Siinä on potku, vaikka mä tiedän pommeista yhtään mitään, kun mä oon tämmönen terroristin alku. Slime sisäinen musteni potkii esiin. Sopii kenelle se sopii, ainakaan minulle sopii tämmönen järjestely. Ensi josta. Et sä voit tehdä tämmöset, niinku me tekee kaiken työn. Valoa pitäis. Ihmeellä sehän kakka ottaa tää kameralla kuvia, koska niistä ei tule koskaan hyvin huihepetty nyt kyllä. Murray, I need you to kill somebody! Akvaarioiden kuvaus. Mikä ihme akvaarioiden? Tässä on joku tähtien säikki, herra Jumala. Siisti, hei. Myös kokemus. Tämä on Juna. Tässä on kaikki ohjeet. En ehtinyt lyödä häntä, kun hän ehti lyödä minua. Tässä on nyt ohjeet tähtien kuvaamiseen. Aseta tiläkytkimellä tilaksi M-manuaalien. Mitä hittoa se meni, mä en tiedä. Eikö se on varmaan toi? Joo. Ja valotusajaksi bulb, jolloin suljin avautuu. Kun pidät suljinpäällikettä painettuna, aseta aukon lumuksi F8 tai enemmän ja sijoita kameran jalusta. Eli M, bulb ja F8. En mä halua onnistua. Mut mistä mä sen saan? Tää ihan peristä, kun tän kanssa ei voi juosta niinku Murray, please! Sä oot niinku tän pelin voimavara. Mä en nyt yhtään mitä hittoa mä teen. Ehkä et tee mitään. Joo. Vaan keskityt olennaiseen naiseen. Hui. Mä ollaan tosi hyvä siitä. Käänny tänne päin. Sun muutsis on virheetä. Oh! Sä oot julma mies. You're a cruel man, Jack Sparrow. Nyt se lasta. Mä olen mallikappale. Et sano nyt tää lähemmäs. Mä en kai. No, anna olla. Mä takas! Jee. Bentley, mihin sä menet? Bentley, help me! There's a black man in my sight! Hitto, sä oot nopea! Voi hitto, että on iso dimanni. Bentley, kai sä ymmärrät, että mä oon pulassa nyt. Mä oon tän mummon varassa. Kato, miten se kävi. Ikä painaa, enkä eläkkäle pääse ikinä, oi että kun selkää särkee. Eikä sun kolikkopussi väliä suurana tänne vaan. Säännä pitää suunsa kiinni minun vieressä. Tapa itse, saatan eläkkeelle siinä. Eläkkeelle. Varhaiseläkkeelle. Mä oon pitänyt olla eläkkeellä 10 vuotta. Miten vaikka saman tien hautaan? Eläkkeen kautta hautaan. Apua! Bentley, miksi sä oot täällä? Mä tarvitsen enää ne pois. Sä oot huono ystävä. Mä en pidä susta. Slime on paras ystävä. Me karataan yhdessä ja taas Vegasin. Kaikki mä suosin Slimea sinne. Mukaan. Koska Slime on seksikäs boy. Meillä on vielä niitä nuoruuden intoja toisin kuin Mörillä, joka on kohta haudassa, kun sillä on tämmönen sydänkohtaus diabetes-systeemi. Sehän just diabetes. Se on se normaali ulkonäkö. Kai kun sulla on semmonen sporttinen poika. Sporttisen nimi kautta käy yhtä tästä aihe.
Apua. Kyllä tässä pistää apua. Tätä vaan. Anybody? Anybody? Let's go crazy, crazy, crazy till we jump to the other side. Oho, oh, vähän oh. Siisti. Koppi. Siis puhutaanko myös paskaa? On veronsa verojensa veroja. No, voi ihan nyt. Voi sanoa vittuun aika. Sitten tuo menee kirsikka tomaatteja silleen. Tässä on kirsikka pommi niitä 500 silleen. Ahaa. Silleen we traded this to this. Das, mitä? Silleen näit huut. Maistossa sulle Clockworkin alkomahooli. Eikö? Ei sitten. Nauti tuosta käärmeen kyrvästä. Käärmeen puremasta kyrvästä. Apua! Niin, auttakaa meitä pienet lapset. Silkohattu.